Hey kaikille ja tervetuloa. Mun nimi on Heli. Tämä on 23. tunti. Tänään opimme puhumaan säästä. When we talk about the weather in Finland, we can use these three words. Sää, keli or ilma. Sää. Sää. Sää keli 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 ilma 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 What's the weather like today? Millainen sää on tänään? Millainen keli on tänään? Millainen ilma on tänään? Millainen sää on tänään? Millainen keli on tänään? Millainen ilma on tänään? Millainen sää on huomenna? What's the weather like tomorrow? Millainen sää on huomenna? Millainen sää on ensi viikolla? What's the what's the weather like uh, next week? Millainen sää on ensi viikolla? Millainen keli on ensi viikolla? It's windy. On tuulista. On tuulista. On tuulista. Onpa kova tuuli. What a strong wind. Onpa kova tuuli. Onpa kova tuuli. Tuuleepa kovasti. Tuleepa kovasti. Tuleepa kovasti. It's calm. On tyyntä. On tyyntä. On tyyntä. What a calm weather. Onpa tyynikeli. Onpa tyynikeli. Onpa tyynikeli. It's cloudy. On pilvistä. On pilvistä. On pilvistä. On pilvistä. Uh, there are dark clouds on the sky. Taivaalla on tummia pilviä. Taivaalla on tummia pilviä. Taivaalla on tummia pilviä. Uh, and when we say it doesn't rain, we say on pouta. On poutaa. Or we can say on poutakeli. On poutakeli. On keli. It's rainy. On sateista. On sateista. On sateista. It rains tomorrow. Huomenna sataa vettä. Huomenna sataa vettä. Huomenna sataa vettä. Uh, it rains outside. Ulkona sataa. Ulkona sataa. Ulkona sataa. Ulkona sataa. Onpa kova vesisade! Uh, what a strong rain onpa kova vesisade onpa kova vesisade sataa kaatamalla it's like uh, it rains like it's pouring sataa kaatamalla sataa kaatamalla sataa kaatamalla It snows tomorrow. Huomenna sataa lunta. Huomenna sataa lunta. Huomenna sataa lunta. Onpa kova lumisade. Onpa kova lumisade. Onpa kova lumisade. Sataapa paljon lunta. Sataapa paljon lunta. Sataapa paljon lunta. It rains late tomorrow. Huomenna sataa räntää. Huomenna sataa räntää. Huomenna sataa räntää. Onpa kova räntäsade. Onpa kova räntäsade. Onpa kova räntäsade. Sataapa paljon, Sataapa paljon räntää. Sataapa paljon räntää. Sataapa paljon räntää. It's thunder. Ukkostaa. Ukkostaa. ukkostaa On kova ukkonen. On kova ukkonen. On kova ukon ilma. On kova ukon ilma. On kova ukon ilma. Vora Lightning. Kylläpä salamoi. Kylläpä sama salamoi. Kylläpä salamoi. A lightning strike close by. Salama iski ihan lähelle. Salama iski ihan lähelle. Salama iski ihan lähelle. The storm comes tomorrow. Huomenna tulee myrsky. Huomenna tulee myrsky. Huomenna tulee myrsky. Huomenna tulee myrsky. Onpa kova myrsky. Onpa kova myrsky. Onpa kova myrsky. Itsani on aurinkoista. On aurinkoista on aurinkoista. The sun is shining. Aurinko paistaa. Aurinko paistaa. Aurinko paistaa. Aurinko paistaa. Onpa aurinkoinen keli. What a sunny weather. Onpa aurinkoinen keli. Onpa aurinkoinen keli. It's a nice weather. On hyvä keli. On hyvä keli. On hyvä keli. On hyvä keli. What a beautiful weather. Onpa kaunis Onpa kaunis keli. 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 It's a bad weather. On huono keli. On huono keli. On huono keli. On a terrible weather. Onpa kauhea, Onpa kauhea keli. Onpa kauhea keli. Onpa kauhea keli. Onpa kauhea keli. It's warm. On lämmintä. On lämmintä. On lämmintä. The weather is warm. On lämminkeli. On lämminkeli. On lämminkeli. Onpa ihanan lämmintä. Onpa ihanan lämmintä. Onpa ihanan lämmintä. It's hot. On kuumaa. On kuumaa. On kuumaa. The weather is hot. On kuuma keli. On kuuma keli. On kuuma keli. And when it's over 25 degrees, we say on helteistä. On helteistä. On helteistä. On hellettä. On hellettä. On hellettä. It's cold. On kylmää. On kylmää. On kylmää. The weather is cold. On kylmä keli. On kylmä keli. On kylmä Onpa kylmä. Onpa kylmä. Onpa kylmä. And when it's below zero we say on pakkasta. On pakkasta. On pakkasta. On pakkasta. And it's far below freezing. On kova pakkanen. On kova pakkanen. On kova pakkanen. On kova pakkanen. It's ten degrees below zero. On kymmenen astetta pakkasta. On 10 astetta pakkasta. On 10 astetta pakkasta. On 10 astetta pakkasta. Uh, on 10 astetta lämmintä. 10 uh, ten, ten degrees uh, warm. On 10 astetta lämmintä. On 10 astetta lämmintä. On kymmenen astetta lämmintä. And when it's uh, zero degrees, we say on nolla keli, on nolla keli, on nolla keli, on nolla keli. Kiitos kun katsoit. On the next lesson, we are going to have the weekdays and the prepositions on. See you soon. Bye.